Angel Muga Find the Mugasessa. Elikkä ekana sun täytyy painaa 4 nappia. Yksi on täällä takana. Painat sitä. Sitten täällä on yksi nappi. Tässä näin. Sitten mennään tänne. Painetaan tästä nappi. Sitten painetaan täältä nappi. Nyt naaman takaa. Astutaan tämän päälle ja nyt me ollaan täällä pilvissä. Ja nyt sun täytyy vaan läpäistä tää obby, joka on todella helppo. Itse kun mä pelasin tätä obbyä ekaa kertaa, mä läpäisin tän 1. Ja sanoin, että tää oli helppo. Tää on helppo. No. Mä voin ihan hiljaa ja teen tän obin. Siinä. Angel Muga. Löydetty. Tällä hetkellä se on insane. Joten no. Hyvä. Moi moi.